Perhehoidon hoitopalkkio ja kustannusten korvaukset ovat perhehoitajalle veronalaista tuloa, mutta kustannusten korvaukset huomioidaan tulonhankkimiskuluina. Perhehoitajan vähennyskelpoisia kuluja ovat hoidettavasta aiheutuvat kulut sekä perhehoitajan tehtävästä aiheutuvat muut kulut. Perhehoitajan tulee hakea verottajalta verokortti työkorvausta varten. Mikäli kustannusten korvauksia ei ole huomioitu tulonhankkimiskuluina veroprosenttia laskettaessa, voi perhehoitaja hakea muutosverokortin. Hakemukset voi tehdä omaverossa. Kunta ilmoittaa perhehoitajalle maksetut korvaukset 2 tulolajilla tulorekisteriin, josta Verohallinto saa tiedot. Kustannusten korvaukset ilmoitetaan tulolajilla 327, josta ne kirjautuvat suoraan tulonhankkimisvähennyksiksi. Hoitopalkkiot ja erikseen maksetut matkakustannusten korvaukset ilmoitetaan tulolajilla 328. Huom! Erikseen maksetut matkakorvaukset eivät kirjaudu suoraan vähennykseksi. Perhehoitajan tulee itse vaatia vähennys kunnalta laskuttamansa kilometrimäärän perusteella. Verohallinto vahvistaa vuosittain vähennyksen perusteena olevan kilometrikorvauksen, senttiä per kilometri. Vinkki perhehoitajalle: kirjaa säännöllisesti muistiin kunnalta laskuttamiesi kilometrien määrä. Helpotat vähennettävän summan laskemista. Perhehoitajan tulonhankkimiskulujen eli kustannusten korvausten vähentäminen verotuksessa. Perhehoitajalla on verotuksessa perhehoidosta aiheutuvien tulonhankkimiskulujen vähentämiseksi 2 vaihtoehtoista tapaa. Kustannusten korvausten vähentäminen kunnan maksamien korvausten suuruisina tai perhehoidosta aiheutuvien todellisten kulujen perusteella. Verovähennykset kunnan maksamien kustannusten korvausten mukaisesti. Kalle on valinnut yleisimmin käytetyn vaihtoehdon, jossa vähennykset tehdään kunnan maksamien kustannusten korvausten mukaisesti. Kallen ei siis tarvitse itse ilmoittaa niitä vähennyksiksi, vaan ne kirjautuvat automaattisesti tulorekisterin kautta. Automaattisesti vähennykseksi kirjautuvien lisäksi, jos Kallelle on maksettu erikseen hänen laskuttamiaan matkakustannuksia, ilmoittaa hän ne oma veroasiointipalvelussa tai paperilomakkeella 50a kohdassa muiden työtulojen tulonhankkimismenot. Kalle voi vaatia perhehoitajan tehtävään liittyvinä kuluina itse maksamansa koulutus-, ammattikirjallisuus- ja lehtikustannukset, perhehoitajien yhdistysten jäsenmaksut sekä työhuonevähennyksen. Sijoitetusta maksettava lapsilisä ja vammaistuki ovat myös perhehoitajan saamina verovapaita. Verovähennykset todellisten perhehoidosta aiheutuneiden kulujen perusteella. Tiina ja Timo ovat valinneet vaihtoehdon, jossa he vaativat verovähennyksinä perhehoidosta aiheutuneet todelliset kulut. Tiinan ja Timon tulee esittää selvitys kaikista perheen ja hoidettavien todellisista kuluista ja niiden jakautumisesta vähennyskelpoisiin ja vähennyskelvottomiin kuluihin. Kulut jaetaan perhehoitajan perheen ja perhehoidossa olevien henkilöiden määrän suhteessa. Esimerkiksi ruokakuluista pitää pystyä esittämään todelliset kulut, ei arvioita. Tiina ja Timo pitävät muistiinpanoja tuloistaan ja menoistaan, säilyttävät maksukuitit ja pitävät ajopäiväkirjaa. Kuitteja tulee säilyttää 6 vuotta. Hyväksyttäviä kuluja ovat kaikki perhehoitoon liittyvät kulut, muun muassa asuminen, kuljetukset, ruoka, vakuutukset, asuinrakennuksen hankintamenosta tehtävät poistot, jätehuolto, sanomalehdet, puhelin. Verovapailla sosiaalietuuksilla, lapsilisä ja vammaistuki katetut kulut eivät ole vähennyskelpoisia. Tiina ja Timo ilmoittavat vähennettäväksi tulonhankkimiskuluiksi todellisten kulujen ja kunnan maksamien kustannusten korvausten erotuksen, koska kunnan maksama kustannusten korvaus tulee vähennykseksi automaattisesti kunnan tekemien tulorekisteri-ilmoitusten perusteella. Jos molemmille puolisoille on maksettu kulukorvausta, jaetaan hoidettaviin liittyvät kulut Timon ja Tiinan kesken samassa suhteessa kuin toimeksiantosopimuksessa on kulukorvauksesta sovittu. Toiminimellinen toimeksiantosuhteinen perhehoitaja. Mikäli perhehoitaja toimii toiminimellä, hän tekee perhehoitotoiminnasta elinkeinotoiminnan veroilmoituksen.
Tällöin ainoa vaihtoehto kulujen vähentämiseen on tositteisiin perustuvat todelliset kulut. Hetkinen, entä kun perhehoitaja toimii hoidettavan kotona tai sijaishoitajana perhekodissa? Matkakuluvähennys myönnetään halvimman kulkuneuvon mukaan laskettuna, mikäli oman auton käytölle ei ole perusteita. Vähennykseen liittyy omavastuu. Ilmoita matkakulut vähennyksiksi vain, mikäli ne ylittävät omavastuun. Ilmoita tällöin matkakulut kokonaan. Tarkista aina esitäytetyn veroilmoituksen oikeellisuus ja tee tarvittavat korjausehdotukset. Lisätietoja www.vero.fi, syventävät vero-ohjeet, ohjeet, perhehoitajan verotus.